tyytyväinen tähän seuravaihdokseen, että Rustesissa ehdottoman hyvä valmennus ja kilpailu pelipaikoista on ihan erilaista kuin monessa muussa paikassa. Corneri, ja, safety, dime. On ollut tähän mennessä erittäin tyytyväinen siihen, että pystyy kehittämään itteensä ja tuntuu, että myös jossain vaiheessa saattaa ehkä viedä joukkuettakin eteenpäin. Joo. Kyllähän tässä on palloteltu erilaisia mahdollisuuksia, että viime kaudella ehkä väkipakostakin joutui pelaamaan erilaisia pelipaikkoja, mutta kyllä mä koen, että tämä puolustajapaikka on se, missä mä ehkä eniten pystyn auttamaan joukkuetta. Saa nähdä sitten, mitä kaikki kikkoja ja valmennus keksii, että missä mä voin hyödyntää. Joo, henkilökohtaisesti tavoitteet tälle kaudelle olisi kyllä voittaa puolustajien syötöpuolustustilasto. Ja kyllä mä oon otettu tavoitteeksi All Stars -pelaaja. Musta tuli tämän kauden jälkeen. Toki joukkueena niin mestaruus on se, mihin pyritään. Ja en mä usko, että täällä punaisissa niin mihin muuhunkaan tyydytään.